Hei! Tervetuloa katsomaan, kun Lenni pelaa Pokemon Blueta. Oh my god, Pokemon Blueta. No mä oon pelannut Pokemon Redin, mutta en Blueta, joten nyt mä ajattelin, että otan Blue. Että se saa mun tietääkseni. En mä tiedä mitä Pokemonia. Mutta ei ainakaan mä en tiedä mikä toi juttu tossa on, toi punainen aina tulee. Protepattery. Okei, no niin mä pistän tän tälleen, niin miksei sitten näy se miksi tyhmä juttu. Elikkä joo, people come the Pokemon professori. Pokemon professori, joo. Joo. No. First, what is your name? Olisiko Blue? Blue vai Red? Laitaanko Blue? Mä oon aina laittanut Red. No mun mielestä on kuitenkin, että Blue nimi, eli se mun rivaalin nimi on aina Blue. Ja sit tän tyypin nimi on Red. Eli pistetään tän nimeksi Red. Isoilla kirjaimilla, ei. Joo, kyllä minun nimeni on Red. This is my grandson, he's been rival science. A baby. His name again. Sun nimi sitten on Blue. Minä edelleenkin haluan, että se on Blue. Ei mikään Red. Red. Very own Pokemon legendaries about to unfold. Pokemon. Let's go. Yes. Mä niin ootan, kun kaikki on sinistä. Joo, mä tiedän! Noin. Mennään tänne. Hei, Blue is around. Missä se nyt oli? Eikö se ollut täällä jossain? En enää muista. Joo. Mistä sä tulit? Seinän läpi? Okay. Lähdetään. Minkä starterin mä ottaisin? Mun oma lemppari on Bulbasaur. Ja mun inhokki on Charmander. Sori nyt vaan, musta tuntuu, että osa tykkää Charmanderista tai moni tykkää Charmanderista, mutta no mä tykkään eniten tosta. Tosta. Bulbasaurista. Täällä oli Squirtle. You want the water Pokemon? En halua sitä. Charmander lizardis. It is both from the tip of its tail. Aha. Charmander. Seed was planted on its back and sinä olet minun. Ei vaan, sinä et ole minun tulevaisuuden starteri, vaan minun tulevaisuuden starteri on Charmander. Charmander saa kunniaan, koska mä en oo kertaankaan käyttänyt Charmanderia. Ja nyt mä sen käytän.
Mä sitä käytän. Nickname on Charmander. En anna nicknamea. Ja satat sen muu eiku Squirtle. Squirtle. No niin, mä lähden. Mitä? Aha. No katsotaan kumpi meistä voittaa tämän ottelun. Mä tykkään tätä tyylistä tässä. Okay. Growl. Tackle. Ai, se oli kritti. Growl. Otatko se nyt tackle? Joo, paljon se tekee? 2. Okei, nyt mä ite rupean katsoa Scratchia. Miksi mä teen vähän, kun toi on niin läski toi Squirtle? Haluan hävitä ensimmäistä fightia! Vasta Charmander! Hemmetti. Ei, älä käytä mitään tail whippejä. Nyt takia vapaa se Scratchilla. Miksi sä et ikinä krittaa, Charmander? Krittaa nyt! Jos toi krittas alussa, niin miksi sä et sitten krittaa? Voi, mä hävin tän ottelua, jos tää nyt vielä kerran käyttää tail. Ei kun käyttää tacklen nyt. Okei, eli ilmeisesti tää halusi mä voitan. Okei, kiitos. Kiitos. Ja nyt mä saan Emberin, joka on kivaa. En vai. Mä tiedän sitä saa. Vai pitätte wrong Pokemon. Sä otit kyllä ihan oikein, se on aika hyvä Pokemon sitten lopussa. Sua kiinnostaa. No niin, hiilaa minun Pokemonit. Ai että kun on niin ihanaa. Kyllä minä... Ei, voi, ei! Nyt minä nopeutan. Muuten mä en nopeuta, mutta nyt mä nopeutan näissä tilanteissa, kun ei jaksa. Ai niin, sulta sai Town mapin. Anna. Häh? Eikö sä anna sitä meille? Se big map, this is useful. No se on useful, jos sä haluaisit antaa mulle se, mutta ei sitten. Mä tiedän, mä en varmaan aio mitenkään leikkaa näitä videoita. Sun perinteinen Pokemon, mitä mä oon aina ottanut, on niin pitkä, mutta en mä sitä enää ota. Mä oon niinku koko ajan otan pitkä. Mut se on yksi mun linnuista. Se on tylsän. Se on varmaan niinku monen mielestä tosi tylsä lintu, mutta mä tykkään jotenkin siitä, kun se kehittyy. Niin se ulkonäöstä on viimeiseen kehitysmuotoon. Ei se pitkä Otto vielä ole hieno. Nyt niin hieno. On se ihan hieno. Nyt oisko rattata? No ei. No niin, Scratch. Gasti. Ei tee mitään. Mua ei yhtään kiinnosta mikään Gasti. Sinä se on Gasti. Gasti. Et sä vieläkään oppinut ilmeisesti mitään. Nyt se tuli rotta. Mä tapan sinut, rotta. Scratch. Ah. Kuole.
ollaan Viridian Cityssä. Hieno city. Haluan hiilata minun Pokemonit. Kiitoksia vaan, hoitaja Joy. Pitäisikö mun kuitenkin kerätä ja napata joku Pokemon täältä kuitenkin tätä alusta? Ei kun mä tiedän. Mennään tänne. Mä nappaan täältä. Jos mä menen ylös, niin mä tiedän mitä tapahtuu. Mä yritän vaan saada tästä joku Pokemonia. Joku tekis meni hakea Spearow, mutta joo, hain tuon nyt juostaa vaan sinne. Tässä pitää jotenkin nopeuttaa, ettei tästä ole kuitenkaan tuu ikuisuuden kestämään nämä jaksot. No nyt sä sitten Bluetooth sieltä, me saatiin tää. Eiks kukaan tullut hakemaan tätä Bulbasauria täältä? Annaanko se muuta Pokepalloja? Itse. Tää peli on niinkin raaka, että se niinku pitää itse hakea. Itse hakea omat Pokemonit. Siis mä en ymmärrä itseäni, mistä musta tulee sanasta raaka ja hirveen nälkä. Joku raaka liha myös. Ei raaka liha, joku liha. Spearow, mä oon vähän isomma. Koska isompi levelistä Spearow. No okei, mä nappaan sitä ihan puolella. Se on just jäänyt. Nyt sitten taktiikka. No siis, mitä mä nyt tällä hetkellä aion tehdä, niin on se, että minä menen tänne, scratchaan niin kauan, että musta tulee level sen verran, että minä on tulit yli liikkeelle. Okei, kiva, nyt sä oppisit sen Emberin. Elikkä nyt se oppii Emberin, niin nyt me sitten käytetään Spearowta. Siis Spearow ei ole ikuisesti tiimissä. Koska sitä mä en nyt oikein tykkää Spearowsta. Se ei ole mikään minun lempipokemon, mutta joo. No niin, sitten ollaan nyt noin saatua, mennään haastamaan Blue, ja sitten tämä jakso on varmaan sen jälkeen tässä. Täällä. No niin, mikä tämänkin idea on? Hei, on moi. No, mulla ei ole vielä varmaan yhtään padkea. Padkea. Spearow. Spearow on nopea pitkä. Se käy varmaan sääntötäkkiä joka missään. Kiva. Tosi kiva. Se on ihan tosissaan. Squirtle. Niin, se oli helppo. Minun Spearow on toi selkässä on pitkä. Tuo on pitkä. Joo! Kiitos kun katsoitte videon, painakaa tilausta. Tykätkää videosta. Laittakaa
kommentti, jos haluatte lisää. No kyllä mä tulen täällä varmaan lisääkin tekemään, mutta joo. Moi!